hiszen mi a olyan pühán lehetünk ime. Hüvel, hávaj, szírja, ja, jó. De lehet, tullet, Jumalan kasvojen eteen solmimaan avioliitto. Jumalan sanaa kuunnellen ja yhdessä rukoillen. Pyydämme teille ja teidän avioliitollenne Jumalan siunausta. Raamatussa sanotaan, Jumala loi ihmisen kuvakseen, Jumalan kuvaksi hän hänet loi, mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Jumala siunasi heidät. Hiljennymme rukouksiin. Jumala, kaiken luoja, sinä annat avioliitossa miehen ja naisen kumppaniksi toisilleen. Me kiitämme sinua siitä, että myös avioliitto heijastaa luomistyösi hyvyyttä ja kauneutta. Anna siunauksesi Sirjan ja Jounin liitolle, niin että he saisivat siinä täyttää sinun antamaasi tehtävää ja ottaa kiitollisina vastaan elämän lahjat. Kuule meitä, sinä joka olet kaiken hyvyyden ja rakkauden lähtö. Kuulkaamme, mitä Raamatussa sanotaan rakkaudesta. Ensimmäiseksi luemme laulujen laulun 8. Sirja ja Jouni, tämä on teidän juhlapäivänne, jossa me muut saamme olla mukana. Te olette tulleet tänne Olarin kirkkoon, alttarin ääreen Herran huoneeseen, pyytämään Jumalalta voimaa siihen tehtävään, jonka haluatte ottaa hoitaaksi, kun solmitte avioliiton ja päätätte elää. Me muut olemme täällä paitsi juhlimassa teidän kanssanne ja iloitsemassa, niin myös rukoilemassa teidän puolestanne. Pyydämme Jumalalta suojelusta, siunausta teille. Suljemme teidän taivaallisen Isän huolenpitoon.
keskinäisen kunnioituksen ja huolenpidon, niin vahvasti myös Jumalan rakkauden varaa. Äsken luetut Raamatun kohdat kertoivat, mistä rakkaus on lähtöistä. Kuulimme ensinnäkin ensimmäisen Johanneksen kirjan sanat, että Jumalan rakkaus ilmestyi meidän keskuuteen, kun Jumala lähetti poikansa maailmaan. Se oli merkki ja osoitus Jumalan rakkaudesta, Jumalan lahja ihmisiin. Kaikki mitä meillä on, on peräisin Jumalalta, ja häntä saamme kiittää kaikesta siitä hyvästä, mitä olemme elämässämme saaneet. Myös elämän kumppanissa, aviopuolisosta. Rakastavan Jumalan lahjat ovat kiitollisuuden aihe, mutta samalla ne antavat myös tehtävän. Haastavat jakamaan eteenpäin sitä hyvää, jota olemme saaneet. Tämä voi toteutua monessa eri tilanteessa, töissä, harrastuksessa, seurakunnassa ja kotona monella eri tavalla, sanoin ja teot. Tänään teitä kutsutaan ja lähetetään erityisesti Jumalan rakkauden välimatkaleeksi toisille. Äsken luetussa Johanneksen evankeliumissa oli tärkeä muistutus. Jos noudatatte käskyjä, te pysytte minun rakkaudessa. Sellainen rakkaus, joka pyrkii noudattamaan Jeesuksen opetuksia lähimmäisen rakkaudesta ja toisen huomioimisesta, voi johtaa teidät yhä syvempään toinen toistenne kunnioittamiseen ja rakkauteen. Jeesus sanoi, olen puhunut teille tämän, jotta teillä olisi minun iloni sydämessä ja teidän ilonne tulisi täydelliseksi. Avioliitto, jonka te kohta solmitte, on myös teidän keskinäinen sopimuksenne. Te lupaatte kohta toisille, että tahdotte rakastaa toisiaan hyvinä ja pahoina päivinä. Teiltä kysytään siis ei rakastamista, vaan tahtomista. Tahtoa rakastaa myös silloin, kun rakastaminen ei ehkä ole. Parisuhde vaatii jatkuvaa hoitamista ja huolenpitoa, sen te hyvin varmasti tiedätte. Se huolenpito on sopimista ja neuvottelemista. Se on kiitoksen sanoja, kun on kiitoksen aika, mutta myös anteeksi pyytämistä ja anteeksi antamista. Me muut, jotka olemme saaneet kutsun tulla tähän hääjuhlaan, rukoilemme teidän puolestanne. Eikä tämä rukoustehtävä lopu tähän tilaisuuteen, vaan jatkuu myös tulevina vuosina. Samalla meidät on kutsuttu tukemaan ja auttamaan teitä silloin, kun te tukea tarvitsette. Tähän haastan jokaista. Silja ja Jouni. Teillä on nyt elämässänne hetki, jolloin katsotaan eteenpäin ehkä vähän uudella tavalla. Tulevaisuuteen liittyy varmasti paljon iloa ja toivoa, mutta tietysti myös epätietoisuutta. Eikö voi tietää, mitä tulevaisuus tuo tullessa. Avioliiton solmimisessa onkin kyse myös siitä, että sitoudutte kohtaamaan yhdessä myös ne asiat, joista emme mielellä. Haluan kuitenkin rohkaista teitä katsomaan tulevaisuuteen rohkeasti ja toivorikkaalla mielellä. Jumala on sanonut Raamatussa profeetta Jeremian välityksellä, minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Jumala on se elämää kannattava voima, jonka varassa uskaltaa ottaa vastaan tulevaisuuden. Kaikki tietävän Jumalan
Ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Jommi Tapio Söderholm, tahdotko ottaa Silja Ilona Marisen avioaimoksesta, olla hänelle uskollinen ja rakastaa häntä hyvillä ja pahoilla päivillä aina kuolemaan asti? Tahdon. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Silja Ilona Marisen. Tahdotko ottaa Jommi Tapio Söderholmin aviomieheksesi, olla hänelle uskollinen ja rakastaa häntä hyvinä ja pahoina päivinä aina kuolemaan asti? Tahdon. Kaikkivaltias Jumala, sinä itse olet rakkaus ja siunaat niitä, jotka turvautuvat sinuun. Ota suojelukseen se liitto, jonka merkkinä tämä sormus on. Auta Silja ja Jommia elämään avioliitossaan pyhän tahtosi mukaan, pysymään toisilleen uskollisina ja palvelemaan toisiaan kiitollisin mielin. Tätä rukoilemme poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herran tähden. Minä Jommi Tapio Söderholm. Minä Jommi Tapio Söderholm. Otan sinut Silja Ilona Marinen. Otan sinut Silja Ilona Marinen. Nyt aviovaimokseni. Nyt aviovaimokseni. Ja tahdon rakastaa sinua hyvinä ja pahoina päivinä. Ja tahdon rakastaa sinua hyvinä ja pahoina päivinä. Merkiksi annan sinulle tämän sormuksen. Merkiksi annan sinulle tämän sormuksen. Minä Silja Ilona Marinen. Minä Silja Ilona Marinen. Otan sinut Jommi Tapio Söderholm. Otan sinut Jommi Tapio Söderholm. Nyt aviomieheksen. Ja tahdon rakastaa sinua hyvinä ja pahoina päivinä. Tahdon rakastaa sinua hyvinä ja pahoina päivinä. Merkiksi otan sinulta tämän sormuksen. Ja merkiksi sinulta tämän sormuksen. Te olette nyt ottaneet toisenne aviopuolisoiksi ja tunnustaneet sen julkisesti Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa. Vihki sormus on annettu avioliittonne merkiksi. Sillä valtuutuksella, joka minulle on uskottu, vahvistan teidän liittonne ja julistan teidät aviopuolisoiksi. Jumala, taivaallinen Isä, antakoon teille ilonsa ja siunauksensa. Jumalan ainoa poika, olkoon kykyydessään teidän kanssanne niin iloin kuin murheen päivä. Jumala, pyhä henki, asukoon teissä ja vuodattakoon lakkaamatta rakkautensa teidän sydämiin. Siunatkoon teitä, Silja ja Jommi, kolmiyhteinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki. Hiljennymme rukouksiin. Kaikkivaltias Jumala, liitä nämä aviopuoliset toisiinsa rakkaudella ja pyhitä heidän avioliittonsa nimesi kunniaksi. Auta heitä rakentamaan koti, jossa usko, toivo ja rakkaus vallitsevat. Anna heille pyhä henki.
meitä Jeesuksen Kristuksen, meidän Herran. Rukoilemme kaikki yhdessä niin kuin Jeesus on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tämän päivän, meidän joka päiväinen leipämme. Ja anna meille syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armo. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleen ja antakoon teille rauha. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Kotiseurakuntamme haluaa antaa teille eväksi elämän matkalle Raamatun. Siinä on paljon elämän ohjeita, mutta ennen kaikkea lupauksia Jumalan läsnäolosta ja huolenpidosta. Turvautukaa niin. Lähtekää rauhassa ja palvelkaa iloiten Herraa ja toinen toista. Thank you.